Okei, tervetuloa tänne takaisin Star Wars vs. peliin. Niin, jatketaan vaan tähän. You alright? Kukas tulee? Kleivi Tuukku! This time we will do it together. I was about to say that. Oho. Hän tulee ihan kohta. Your swords, please. We don't want to make a mess of things in front of the Chancellor. You won't get away this time, Dooku. Ja muistakaa, tämä on pelkkä jatko-osa. Tämä osa 2. Okei, nyt alkaa. Noin! Pam pam! My powers have doubled since we last met, Count. Good. Twice the price. Mä lyön sitä aivan hyvin kunnolla. Not impressed. Kekko tuo Kleivi Tuukku. Come, Jedi. Two young Jedi against one old man. This is pathetic. Käyttää lisävoimia. Sä lavoita! Jee! Se tekee mulle aina heikkousena. You won't win this time. Okei, jatketaan. I'll show you the truth. Hei! Se löi niin kunnolla. You think you have a chance? Noin. Huljaa! Noniin, Kleivi Tuukku pokkasi opinnampia ja nyt tossa jakkaa. Noin. Hulja taisto! Oh-oh! Liian hulja! Noniin, opinnan melkein kuoli ja jää tuon rautan alle. Nyt tulee kosto. You'll pay for that, Dooku. You'll need the extra strength of your anger. You're all alone now, Skywalker. You're about to experience true swordsmanship. Noin. Noniin, kukas tulee niitä apulaisia? Oh, taistelutrolleja! Taistelutrolleja! Ei se meni, ei se tippunut kollioon, nyt se tippuu! Noin! Sinne tippui! Yes! Tron! Au! Mä sanon, että tässä Kleivi Tuukku on aika hulja kuin General Grievous. This ends now. Ja kyllä mä erotan kumpi on Anakin ja Dooku. Se on se, joka lyö tuo tosi kunnolla. I'd hoped for more from you, Skywalker. Ei! Noniin, taistelutrollit, kuolkaa nyt! Noin! Niskasta ja pam! Nyt! Hei! Sun! Noin! Au! Ulti! Hei! Still face the wrath of the dark side. Okei, nyt lisää vielä punaista elämää, niin ette pysty vielä haastamaan vielä Tukua. Haastamaan. Hei! Koja teko! You're a disgrace to the Order. So, you need droids for backup. Noin, mitäs nyt? Dooku pakenee siinä ja katsoo, onko se vielä. Mitäs nyt? Oh-oh. Näyttää siitä, että tästä tulee ulja taisto. Noniin. Katsotaan nyt. This ends now, Anakin. until now. Noniin. I have but Mä en nyt lyödä koko ja kunnolla, mutta en pysty. then let me end your suffering. You call this Dooku on aika liian hulja. Watch it now. Is that the best you have? Au!
Noin. Mä lyön sitä vielä. Noin! Apua! Nyt se kuoli! Kreivituku on mennyttä! You did well, Anakin. He was too dangerous to be kept alive. Okei. Ja nyt menevät tänne kansseliin. Ne yrittää pitää tän Scanner Grievous. Ja toisesi, kun näette tämä video, muistakaa tykkääkää tästä ja tilatkaa tämä kanavani. Kiitos! Hei hei!